Onks noloa? Ohjelma, missä te kysytte, onks joku juttu noloa vai ei? Ja me vastataan siihen. Nimimerkki Dragons kysyy, että onko se noloa, jos on mielikuvitusystävä? Mä en ole ikinä tullut ajatelleeksi, koska mulla ei ole ikinä ollut mielikuvitusystävää. No mut sittenhän sun täytyy hankkia sellainen. Tehdä viikonloppuna? No varmaan jotain ihan perusjuttuja. Mennään leffaan. Okei, okay, joo. Mitä sä ajattelit tehdä? Ai jaa! Kuulostaa tosi hauskalta. Synttäribileet. Just kiva. Voi vitsit. Aika makee. No niin, älä. Se todella hyvän näköinen pyörä. Minkälainen pyörä sulla? Aa, no, mutta sehän onkin kätevä. Toi on kyllä hyvä, kun tuohon saisi jonkun sit korinkin. Se ei ole varmaan myytävänä. Musta tuntuu, että meidän mielikuvitusystävä on nyt aika näkymätön. Kukaan ei kiinnittänyt siihen huomiota. Mut on oltava sellaisia tilanteita, joissa mielikuvitusystävän aivan varmasti huomaa. Hei, mitä oot mieltä? Mun mielestä tää on aika pähee. Prätkärotsi. Tiedätkö, et moottoritiellä vaan silleen auringonlaskuun. Aika kiva. Mut mä kokeilen ton toisen vielä. Katoo! Double denim. Eikö se uskomaton? Tätä voisi käyttää niinku mekkojenkin kaa. Siis jos mä käyttäisin mekkoja, niin mä käyttäisin tätä. Mä otan tää. Moi! Moi! Mä ottaisin kaakaon ja sit mitäs sulle? Sit yks sellanen. Yks kaakao. Niin ja sit... Niin sit yks tällainen. Anteeksi, että mä en kuullut, mikä toinen oli vielä. Eli siis se oli minttusuklaa kaakao. Ja tavallinen. Ja tavallinen lisäksi. Okei, okay, laitetaan kermavaahtoa niihin päälle. Joo, laitetaan. Joo. Maksetaan sit erikseen. Selvä. Mä voin ottaa, että sulla on kädet niin täynnä. Ota hyvä. Kiitti. Mitäs sä oot tehnyt tänään? Eikä. Onks totta? Eikä tiedä, mulla kävi yksi päivä semmonen aivan älyttömän olo juttu. Mä olin menossa poliisilaitoksella ja sit mun piti hakea itselleni henkilökortti. Ja sit siihen tarvii niinku passi näyttää, että kuka sä niinku oikeesti oot. Ja sitten mä olin ottanut mun äidin passin. Ja sitten poliisityyppi katsoi mua silleen, että sä et oo kyllä tää nainen tässä kuvassa. Eiks toi kaakao maistu? Mä voin maistaa siitä. Mielikuvitusystävä ei ole nolo juttu. Mutta ehkä se on sellainen juttu, minkä voi jättää kotiin siinä vaiheessa, kun lähtee kavereiden kanssa ulos. Et mielikuvitusystävä on tosi hauskaa, kun leikkii kotona, niin kuin kahdestaan sen kaverin kanssa. Mutta sitten kun lähtee muiden friendien kanssa, niin ehkä sen voi jättää kotiin odottamaan. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!